Terve kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Hommasin tällaisen Trangia Microlite keittimen, niin katsotaan vähän minkälainen tämä oikein on. Eli keittiö on tämmönen hyvin yksinkertainen ja kevyt, painaa 188 grammaa, mitat pakattuna, mukaan lukien tämä kahva tässä, niin korkeus 82 milliä, halkasia 112 milliä, ja sitten jos ottaa nämä saranat huomioon, niin silloin se on noin 116 milliä. Ja kattilatilavuus on 0,5 litraa, ja kattilahalkasia 112 milliä, plus saranat noin 4 milliä päälle, niin 116 milliä. Ja kattilakorkeus on 67 milliä. Niin tähän aika hyvin kestää tässä, mutta saisi tässä joku kuljetuspussikin olla, jos tämä nokeutuu. Tämä kansi loksahtaa aika hyvin tähän paikoilleen. Hyvin kestää. Siitä tulee tämmönen kahva sitten. Pystyy nostelemaan. Kansi on ihan yksinkertainen tämmönen, missä on nuppi ja sitten höyrypoistoaukko. Sisältä löytyy sitten poltin pesä ja poltin. Kattila on ottanut vähän lämpöväriä, kun tätä on käytetty. Kattilas näkyy täällä mittaa-asteikot. Yhden desin välein, eli 0,5 litraa tuossa. Siinä on 5 mittaviiva. Ja laita tämän pussi, ettei kattilan armunnu. Ja tämän poltipesän ulkomitat on halkasia 96 milliä ja korkeus on 62 milliä. Sitten täällä on tää keelipoltin. Ihan tämmönen kuppi, missä on kansi. Se loksahtaa tolleen, mutta en usko, että se pitää keeliä tai alkoholinestettä siellä sisällä kuitenkaan. Kannattaa polttaa loppu tai kaataa pois. Sitten täällä on tällaiset kielekkeet, niin loksahtaa siihen. Hyvin pyssy. Kattilan pohjassa on tällainen kynnys. Sen tarkoitus on se, ettei tämä kattila luiskaha tuosta poltinrungon päältä. Että se pysyy hyvin paikoillaan. Saisi se tietysti vähän paksumpikin olla, mutta sitten varmaan tuo keittonopeus vähän kärsisi, kun pohja olisi paksumpi. Mutta kyllä tämä minun mielestä hyvin toimii. Seuraavaksi voitaisiin keittää 0,5 litraa vettä. Verrataan alkoholikeeliä ja nestemäistä alkoholia sitten keskenään, että kumpi on nopeampi ja miten pitkään ne pallo. Nyt kaavetaan 0,5 litraa vettä tuonne. Noin. Se on täynnä. Noin. Otetaan hetkeksi sivu. Sen jälkeen kaavetaan tuonne nestemäistä alkoholia. Aika täynnä, tai oikeastaan se on niin täynnä kuin pystyy olemaan. Nyt se sytty.
Nyt lähti ajastin päälle. Ja nyt ei muuta kuin ootella. Nyt on 4 minuuttia mennyt. Nyt on mennyt 5 minuuttia. Oikein kuplii tuo alkoholi tuolla. Me luulen, että minuutin päästä alkaa olla aika lähellä. Nyt on 6,5 minuuttia mennyt. Alkaa kuulua vähän ääniä. Tosi lähellä. Nyt on mennyt 7 minuuttia. Kyllä se kiehuu. No nyt kiehuu ainakin. 7 minuuttia 17 sekuntia. Sitten katsotaan miten pitkä tuo pallo oikein. Saadaan vähän tietää tuon polttimen kapasiteetti. Nyt on 14 minuuttia mennyt. Näyttää siltä tuota, jos 2 minuuttia kestää vielä, niin hyvä olisi. Liekit alkaa hiipumaan. Siellä kuplii tollaista jotain ektoplasmaa. Ja sitten aika on mennyt 16,5 minuuttia. Yllättävän pitkähän tää palaakin. Se on varmaan aikaisemmista keelipoltosta nuo jämät, mitä kuplii tuolla nytte. Nyt on mennyt 17 minuuttia. Nyt loppuu liekki. Nyt loppu. Ei kyllä se vielä sinnittele. Nyt loppu. Niin 17 minuuttia 50 sekkaa. 17 minuuttia 50 sekkaa. Aika hyvä tulos. Kokeillaan seuraavaksi sitten tuolla keelillä. Me annan näiden kippojen ja kuppien jäähtyä, niin on sitten vertailukelpoinen tulos. Eli nyt kokeillaan alkoholikeeliä. Tää on sinolin valmistamaa. Ja äskeinen alkoholineste oli hyvä tulimerkkistä. Tuo tällaisessa pakastuspullossa tätä. Niin. Tää on yllättävän notkeeta tavaraa. Minun mielestä vähän ehkä liiakin notkeeta. Siellä on 0,5 litraa vettä. Tässä meni nyt ehkä 0,5 minuuttia tusaatessa. Nyt sitten ootellaan, miten pitkään menee. Mie luulen, että suurta eroa ei kyllä ole, mutta sen näkee sitten. Nyt on 4 minuuttia mennyt. Tuo alkoholin möni alkoi tuossa noin 4 minuutin kohdilla niin kuplimaan tai vähän aikaisemmin. Eli sehän tietää sitä, että tuo liekki on nyt sitten vähän isompi. 5 minuuttia kulunut. Nyt se oikein kiehuu tuo alkoholin möniä tuossa. Liekitkin on paljon isommat nyt. Nyt tulee 6 minuuttia täyteen. Hirmu liekit. Kiehuu. Eli 6 minuuttia meni, kun se kiehu. On se näköjään nopeampi tää keeli.
Nyt on kunnon roihut. Hyvin kiehu. Tässä kannessa olisi hyvä olla joku sellainen kääntyvä pien nuppi, niin pystyisi tukahduttaa ton liekki paremmin. Mä en vaan tiedä toimiksi, miten ton keelin kanssa, että onko se uudelleen käytettävissä, miten hyvin, jos sitä on poltettu. Varmaan jotain karstaa siinä osa ainakin sitten. Et en tiedä. Pitäis varmaan kokeilla joskus, toimisko silleen, että tukahduttaa lieki ja kaataa pulloa takaisin. Mut katsotaan nyt, miten pitkä palla. Tää on nyt 11,5 minuuttia palaan. Liekit alkaa vähän pienentymään. Siellä ei näe paljon enää polttoainetta. Aika on mennyt 13 minuuttia ja 30 sekkaa kohta. Nyt vetelee viimosia. Nyt sammuu liekit. Elikkä 13 minuuttia 50 sekkaa. Eli tää palo nopeammin loppuu, mut vaikutti olevan vähän tehokkaampaa kuitenkin. Kokeillaanhan miten tää jenkkiarme ja kenttäpullo kuppi kävis tuohon päälle. Kyllä sekin käyp siihen varovasti laittaa. Tolle tohon väliin. Kyllä tuokin varmaan toimii tossa. Tai jos se ei toimi, niin pitäisi tehdä joku kannakesysteemi tuohon. Pitää tuokin joskus testata, miten tuolla saa keitettyä vettä. Onko yhtä tehokas kuin tuon alumiinikupin kanssa. Tämähän on tosi pieni keitin ja tosiaan erittäin kevyt. Siinä suhteessa aika näppärä. Tuota voisi luonnehtia sellaiseksi analogiseksi jetboiliksi. Et tuon tarkoitus on lähinnä veden keittäminen näihin retkiruokkiin tai sitten jotain keittoa voi vähän tehdä tuossa. Mutta ei mitään suuria määriä tietenkään. Puoli litraa tuo tilavuus. Ja sitten polttoainepulloksi minä suosittelen tää Rangia polttoainepullo, koska tämän painonapin saapi lukittua, kun kierittää tämän punaisen nupin tiukalle, niin se ei sitten vahingossakaan niin avaudu. Tässä on tämmönen nuppi. Sitten kierittää takaisin, niin se ei pääse vahingossa valuttamaan tuota denaturoitua alkoholia mihinkään varusteisiin tai ruokiin. Sitten se on aika kätevästi saa kaadettu tällä, niin ei rötvää ympäriinsä. Näitähän on samanlaisia, tai siis samankaltaisia keittimiä, niin on se minitrangio. Se on vähän matalampi ja siinä on isompi kattila. Siinä on 8 desi kattila ja sitten siinä on tämä kansi, mikä toimii myöskin sitten paistipannuna. Ja sitten siinä on semmoista pienet pihit, että sinne ei ole kahvaa tässä kattilassa. Mutta sama poltirunko ja poltikäypi. Että tähänkin käy se Trangian alkuperäinen se alkoholipoltin. Ja sitten on tämä, kun tämä on mikrolaitti, niin sitten oli mikrooriginal, missä on juurikin se alkuperäinen Trangian alkoholipoltin siinä poltipesässä. Että kyllä näitä kevyitä vaihtoehtoja löytyy. Vaikuttaa ihan näppärältä, niin kyllä me tätä käytetään enemmänkin sitten. Et jos jotain niin moitteen sanaa tulee, niin kyllä me kerro sitten, kun omalla rahalla ostanut, niin saa sanoa sitten ihan rehellisen mielipiteen. Esimerkiksi armeijahan käyttää Suomessa niin alkoholipoltinta, kun se on helppo käyttöne, ei ole liikkuvia osia. Ei tarvi huoltoa ja se on hiljainen. Ja sit Suomi on niinku alkoholiomaavarainen, että voidaan itse tehdä alkoholia. Kaasu meillä ei ole missään. Kaikki on tuontitavara.
Mutta tällainen video tällä kertaa ja kommentoikaa, jos olette käyttänyt enemmän tuota, että oletteko ollut tyytyväisiä. Mutta ei kai tässä muuta, niin kiitos kun katsoit videon ja nähdään sitten taas ensi kerralla. Kiitoksia ja morjens!